koiran juohasti. Sinne noin. Odottele. No niin, kohta on koira irti. No niin, odottaa vähän. Okei. Tarvitaan uusi panta. Ne vaan. Se on tosi piukalla. Ja saman tien kannattaa löysätä se. Joo, nyt sä oot ottanut kyntet. Joo. Mutta eikö se enää ole kunnolla aikaa? Joo. Voit löysätä. Juu, löysää ihmeessä, koska se oli. Siis se veti sen pannun. Ei se rikki, mutta kun siinä loppu kato reiästä, se veti ensin päästä. Juu. Toi kynsi nyt vuotaa sitten, että sä joudut vähän sitä, että siinä toppustelee sen niin kuin nää. Ne on hätätä tätä. Hyvä olisi tämä. Siinä. Pysähdyt sinne niin, että mäkin näen sut pysähdyttä. Tuu vähän eteenpäin vielä, kun nyt mä en natsata mitään. Hyvä siihen seis. Kattele pikkulintuja. Kiitos, mulle riittää. Mulle riittää aina. Joo, kiitos. Kiitos. Se oli siinä.